Na musta huistoera perustu, mitä saatte miskalksi lähtee puere vähki ja paadusse. Taitakin pajaskes minä ja nuora ja mä minä alamo. Ja te tie just kun taidju eksäissä, että kalkalla Sámi arvo vuodu. Te tasa illat puere chilikhus just että mieta livche. Ja mun kuulen lämmösen tässä lämmösen toppi tai native Hawaiian kuollus Hawaiiista. Tain lähdakkä chilikhus. Hui puere kiehtä kirji. Mai sähti kievahit, mai ferti kievahit. Puhtaja asa usein, vahpa asa usein, koska native Hawaiian kiellä. Kievahuvo. Tieno uophuuses ja halthuuses ja ovalohkaita tällä vuodu kiellä. Toppe kallik chuovu tänne native Hawaiian Educational Statement Philosophy, koska siinä arvovuodu chilikiuvun. Ja vaikka tiuske alufertjutsi hatti mi veliki Sámi servolaste sähtää alu adju vähän idea era almuin numo tai native Hawaiian tai siinä filosofias koska adju hiera adju että topella njealje valdo princippa matte vuođđojurddašeamiid siis ja oktella tahatte princippa, että mi rääkistä hietsämme kielä. Ja tämä hiljatus, että mi alkaa kievahi kielä, mi alkaa fuolahi kielä, mi alkaa huoppi kielä. Mutta mi rääkistä hietsämme kielä. Ja tämä on mun mielestä snuu puures selkkujuuvuna, että mi rääkistä. Kun juomai mi rääkistä, että mi tuoda ei vältihtäs vaara, mi tuoda ei tiksutta, mi tuoda ei fuolaha, että puhka kehälitä hohpitan ja puhka hoidstan veilasvuoda. Ja tämä nubbi princippa siis että mi rääkistät min soa. Ja teoskin mi saamis mi rääkistä jätsämme fulki ja laamutse ja niin. Mutta tässä sohkalla olo viite, tässä sohkalla puhkahtat ke servet tämän kielaprogrammi, tämän skuulijupmai. Tällä min sohka ja mi miennudat täike lää min soas, mi miennudat tai rääkislatset ja fuolahat ja vähkät siinä. Ja laki imähti kielanu puudus mi vähkää tammaittai. Ja tämä kolmat princippala siis, että mi uoppähätte misla ovtsfästadus. Ja mä nähälik jo unnivuodreist vahpaguattan, että misla ovtsfästadus. Misla ovtsfästadus tämmin filosofia, viidassa fevri tai arvuima misläht. Ja mä nähälik jo unnivuodas vahpaguattan. Takalik maita ei vahpat, että ovtsfästadusla maita ei vähki hierai. Aimahus hierai ja fuolahi hierai. Ja tätä njealje huossi, millä mä huitehälläs lähti, mi rääkistit tjuukhusa, vahpat. Ja tahadda väkkär puori vuolka saidas, että tuoda ei pitää siera, että mi outomärkkälitte vahpata, mi mattu läpi siitä uophan. Mi välti vaaradas, mi ängärus tiehti nu olluko veilas. Mi jäärähä holmui, mi challi, mi tutkmi, mi uophätan ja mi rähkisti pajas tjuukhusa ja tjuukhusa. Erinomaisesti iätsämette ärppi herre, mutta maita ei pohjera, millä aanulas ja äfkäläs rahkatittakär puori Sámi servodaa. No te tiedätte, ja tiedä maita ei, että tjuukhusa, että missä puhkain ovtsfästaus vahpa kielä. Ja missä puhkain ovtsfästaus, tämän oktavassa maita ei dekoloniseerit. Että mi välti röktuta millä miin. Täällä mai tjuukhus. No te puhti et princip, just tieliutsu mistä maita ei takar vuoda loppela olu ämpu sinne filosofias millä chilikiuvun ja millä kiehtäkirjin ja juuri kiehtäkirjin, mutta tällä njuolggadusat. Että ta ferti chuovutta ja hiljatus skoulaide ja mä näin käytti, mutta tällä ruoftuide. Että vähnemahkalik vahpatan. Ja kun vähnen ja aashus ja skoula ja mä näin käytti ja politiikka ja servodat ja organisation, kun puhka vältetään, te täsla rääjäkäts voimi tuolla hittaan millä miin.
tahi kaunu pueret reilos vuotasa. Nohti tielamus huisaavalta hatti mislyhtsut ekär. Sámi Educational Statement Philosophy. Kos mi tuodai vaadju voimidasa, että mi väldi röktuta millä min. Ja mi pirik puuris ja vietji puuris ja min automerkiksi min luontu adju mi adju vuodo sai tasa. Yes. Legotus buore Saamin nama tässä. Sámi Educational Statement Philosophy. Joo. In teedeläs konu puerregal muhto tahatte min vuođđojurddašeamiid. Sámi vuođđojurddašeamiid njuolggadusat. Tasatte shaddadit Sámi nasumna. Just det där info mä puerpu. Yes. Kiitos. Okei, vuor.